Hyvä, ja sitten taluttimen päästä kiinni. Koira saa nyt tehdä mitä se haluaa. Terve, terve. Terve. Kiitos. Elikkä sieltä vaan päästä kiinni. Ja se saa pyöriä ja hyöriä. Yes. Mikä ikäinen koira? Onko se 4-vuotias? 4 vuotta. Pitääpä sen kanssa harrastua metästämistä tietysti. Joo, eniten nämä suurriistapedot. Joo. Karhut, ahmat. Ja pelittää. Joo. Ilmi. Kyllä sekin, mutta yritetään vältätä. Että Elikkä toisin sanoen laukauksia on kuultu. on. Oletko koskaan leikkinyt, eikä saa mitään vetoleikkiä, vai onko se vaan puhtaasti? Kyllä me pikkasen on heitellyt tavaroita ja että kyllä hakee palloja välillä. Oletko muuten vääntänyt? Joo, on. Miten sanoiko ukonilmusta mitään? Ei sano. Ei sano. Asuinolosuhteet, omakotitalokoira. Joo, maalla asutaan ja suurin osa on ulkona, mutta myöskin sisällä perheen kanssa. Aina on sillä. useampia koiria kuin tämä. On 5 kappaletta. 5 kappaletta. Joo. Onko ne kaikki keskenään toistensa kanssa tekemistä vai onko niitä jaoteltu? Ne on nyt nykyään, jos niillä ei ole kiima-aika, niin ne on kaikki samassa häkissä. Joo. Saadaan enemmän liikunta siihen. Joo. Hyvä. Ja vieraiden ihmisen taholta ei ole mitään Ei oo oltu. epäoikeudenmukaista sattunut koiralle. Kukaan ei ole kaltoin kohdannut. Ei. Mikä sen kutsuma nimi? Eriksson. Mikä? Eriksson. Eriksson. Joo. Eriksson, tulehan tänne. Tulehan tänne. Kuulit nimes kyllä. Tule moikkaamaan. Terve. Terve. Läksitkö sä vähän tänne? Pikkusen on lämmin päivä tuolla, mutta se on meilläkin, joo. Hyvä. Katos täällä. Joo, olisi pitänyt olla. On. Kokeile itse vähän muodon vuotta. Hei. Kokeillaan vielä sitä. Se vetää ilmasta tuosta metästä. Joo. Ilmavainoinen. Kato, hei, siitä, hakisen. Ei kiinnosta. Hyvä, mennään tuohon kelkalle. Katsotaan, onko se tuossa meidän äkkyrä. Tuossa on toi vihreä viiva, niin asetus siihen ja mennään sitä varastua kohti. Nyt kun se koira väistelee, niin ei muuta kuin kropaa ympäri pyörittele talutinsa. Joo. Taluttimen pituus tilaa väistää tarvittaessa. Yes. Ja älä kato koiraa. Katsotaan. Duktig pojken. Ja, duktig pojken. Så ja. Fina. Så duktig. Så ja. Täältä on nurmikorreudella kääntymässä ja tulee minun ja tuon kelkan välissä. Joo. Vaan ohi. Hopp, hito. Joo. Tässä tulee sitten päästä.
Sitten on seuraavaksi semmoinen kuin puolustushalu ja sitä varten me Joo. lyhennetään vähän taruuta. Osepa vasemman käden sormet. Vasemman käden. Toisen käden. Joo, vasta. Noin. Pannaan pari kierrosta tosta. Ja loppu siinä. Yes. Ja nyt piet lyhyen. Joo. Lähet tuota pressun häkkyrää kohti kävelemään. Heti kun siitä tulee hyökkääjä näkyviin, pysähyt ja piet lyhyen. Joo. Menoksi. Meinaatko, että en tullut päälle, että hän rupesi heiluttamaan häntää vaan. Joo. Tuleeko kutsusta luo? Tule. Aika hyvin. No niin. Silloin tällöin. Joo, mene vähän sinnemmäksi. Minä annan luvan kutsua. Kannattaa enkä istu. Älä yritä. Eriksson, kom pojken, kom, duktig pojk. Kom. Hitåt. Parempi tuua. Duktig pojk. Se on tuolta nuuskinut. Joo, se on nuuskinut. Hyvä. Sitten lähdetään tuohon pienelle kävelytielle. Joo. Eli tuo niin sanottu kovuusko ja temperamenttikoit tulee tuossa aika lailla peräkkäin. Joo. Kun mennään tuonne takanurkalle, niin mennään tästä kävelyn reikä. Tuu vähän tänne näkyy, pikkusen. Joo. Eli koira vasemmalla puolella ja tuossa näet on vihreä viiva. Joo. Sen tällä puolella kävelet tuonne nurkalle, siinä hyppää haalari koiran nenä eteen. Heti kun se haalari pomppaa ylös, nyt takaisin. Yes. Ja tässä matkalla voit pitää lyhyellä, mutta pari metriä ennen sitä haalaria, niin laske koko pituus, silloin tilaa väistää, jos se tarvitsee. Kyllä. Ja reipasta vauhtia, niin se ei jää nuuskimaan. Yes. Ja menoksi. Kom. Hitåt. Juuri noin. Vaikka se takanurkalla kääntyy. Hyvä. Kom, hei. Ja nyt itse menet ihan samaa reittiä. Koira saa mennä taluttimen pituun, mistä haluaa. Jatkat eteenpäin. Jos se nuuskaisee tuossa sitä, niin anna nuuskasta, ei halua. Sitten ihan tuon tynnyriteliineen kierre. Ja kävelet vielä lähemmäksi telinettä. Ja suoraan sitä rukkilavaa kohti kävelet. Tulehan Erikssoni katsomaan mikä. Lasi. Tulehan katsomaan tänne, tule. Oh. Tule katsomaan tämmöinen. Mistä haluat siihen päin? Kom on. Hit. Toma, Kom. Duktig pojke. Hitåt. Hi. Ja, duktig. Katsopa täällä. Ei ollut kivaa. No niin, jatketaan matka. Käydään tuolla haalarilla. Me vaikka kyykkyy se haalari vielä, elää tee mitään nopeata liikettä. Hyvin varovasti voit nostaa sitä hihaa, jos ei se muuten tule. Joo. Saatas se kuittaamaan sitten. Ei enää ole mitään. Tuuppa katsomaan tänne, katsopa tänne. Katsopa tänne. Noin, hienos. Hyvä.
Selvä. Sitten mennään tuonne sisään. Silloin mä otan koiran sulta tässä. Yes. Saat valuttimen mukaan sinne. Sitten tuossa oviaukolla käänny koiraa kohti ja houkuttele oikein innokkaasti. Kutsu koira. Hei, kom hit! Här Eriksson! Här! Duktig pojk! Duktig pojk! Ja tuosta menet sinne ja tuolla on istuisko. Tuonne nurkkaan. Joo. Ja homma päättyy, kun koira tulee ottaa kontaktin sinun kirsullaan. Saat heti kehua ja kytkeä. Joo. Jos tarvitaan apua, niin me sanotaan, että niiskalta tai kutsu. Jos sanotaan kutsu, niin semmoinen oikein houkutteleva, että se tulee sun luokse. Valmis! Täällä et oo käynyt vielä. Eikö katsomaan tänne tulee? Joo. Eriks? Hyvä. Missähän se isäntä? Missähän se on? No ei minä sano nyt rupea raputtelemaan. Eikö se isäntä? Tuohon tänne. Eriks? Mutta tänne tulee. Täällä se on jossain. Täällä se on jossain isä. Nyt kun tämä menu auki, niin se sieltä. Niiskalta paketti. Oho. Itse aina. Nyt kutsu silleen houkuttelevasti. Eriksson, kom här si! Kosikisu! Älkisellä! No niin. Duktig pojke! Hyvä. Sieltähän se tuli. Se tällä oikealla. Aika ylhäällä. Duktig pojke! Hyvä. Sitten mennään tuonne kiinni tuonne talon, eli terävyys. Joo. Täältä. Tuossa tuo tappelu siinä. Yes. Häh? Oma liina mukaan ja sitten kulma takana. Niin kutsutaan sitten. Kun on valmis. Ei poikina! No, vänta. Vänta. Erkki on onnistunut. Ei ole. Kiihi ja huijo. Jääkö tähän huitoon, että ei hyppyseksiä? Sitten on enää laukaukset, niin Joo. pyörähät vähän tuonne tiehuraan ja ensimmäinen laukaus tulee kävelyn aikana, sanotaan kun pysähdyt ja sitten on
Sido. Takki suta! Takki suta! Ei kaatunut. Tippu heti kesken, niin. Mites omasta mielestä, tuliko sulle yllätyksiä koiran käyttäytymisen suhteen? Vai osaatko ottaa mitään? No se tynnyri ei oikeasti odottanut, että se käyttäytyy tolla tavalla. Että... Mikä juttu siinä oli? Se, että se ei tule... Jaa, No, että omien testien perusteella se on aina ollut niinku utelias heti, kun se on kuullut sitä ääntinä, se on heti niinku... joo. Mutta vähän niinku tuntuu olevankin, että nyt oli liian paljon halua tonne takaisin mettään. Että Ja vähän... nyt tässä pitää muistaa sitten se, että tässähän koko ajan koiraa kuormitetaan lisää, eli sille niin kuin painetta tehdään koko ajan lisää, että tehdään ei niin kuin normaali arkea vastaan missään suhteessa. Joo. Ja tietysti vielä sanotaan nyt, että kun sulla on metsästyskoira, niin onhan tämä koko luoletestin historiahan on periaatteessa niin kuin työkoira, virkakoirapohjainen, eli semmoinen, voi puhua palveluskoirista, mutta kyllähän tätä lähtee niin kuin näitä tietoja sitten muillekin. Kysymys on vaan siinä, että me ihmiset halutaan niin kuin ymmärtää, että mitä mun koiralta voi odottaa, jos se on metsästyskoira ja näin poispäin. Tässä niin kuin valitettavasti tulee paljon ihmisille semmoisia tyhmiä virheitä, eli tuijotetaan vaan niihin pisteisiin. Joo. Eiku, sitä mitä mä tykkäsin eniten, se oli kun sä tulit esimerkiksi vastaan tossa ja koirahan heiluu sen häntä, se näkee sitä niinku, miten se koira käyttäytyy niinku Joo. koko vartalo. Joo, palataan kohta näihin. No lähdetään noista laukauksista. Luonnollisestikaan metsästyskoira se ei laukauksiin, mutta kun valpastuu vähän siitä, että ammuttiin ja mitä tapahtuu sen jälkeen, mutta se on laukausvarma se koira. Luoksepäästävyydessähän ei ole mitään ongelmaa tämän koiran kanssa, se on hyvin avoin vierasta ihmistäkin kohtaan ja luoksepäästävä, eli se on paras usko. Sitten tullaan tuohon koiran kovuuteen, eli se voitaisiin käyttää toista sanaa siinä muisti. Eli kun pyritään koira jossain pelästyttämään, siinä toi haalari on niin se erikoiskohta. Siinähän me onnistuttiin tämän koiran kanssa, se oikein äänen kanssa hyppäsi sivuun. Ja kun sä hetken päästä tulisit samaan paikkaan uudestaan, kuinka se epämiellyttävä paikka koiralle, kuinka se jää sen koiran mieleen vaikka? Kuinka voimakkaasti se koira haluaa kiertää sen paikan, taikka sitten haluaako se ylipäätänsä kiertää. Ja parhaassa tapauksessa osa koiristahan kieltäytyy tulemasta kokonaan, ne ei tule ollenkaan siihen enää. Se jää niin voimakkaasti muistikuun. Elikkä tällä koiralla on semmoinen pieni pehmeys, se näkyy se varovaisuus tuossa tynnyrillä, se näkyy siinä. Se mielellään sulki sitä pois, että kyllä mä tässä lähelläkään, mutta mä katselen tuonne muualle, niin ei se varmaan mitään tee enää. Ja tässä tullaan sitten tähän metsästyskoirapuolen juttuun, että se on se, mikä pitää sen koiran tulla metsissä noiden isojen riistojen kanssa hengissä. Se ei ole tyhmä rohto. Ja jos me ajatellaan niin kuin laajennetaan tätä tonne esimerkiksi susiin, niin susihan on helvetin arvo. Jos se on rohkeampi, tyhmempi, niin eihän nehän pääsisi hengestään pois. Susi olisi tämän testin mukaan pehmeä, -2. Niin. Elikkä ne muistaa ne epämiellyttävät paikat, vaaralliset paikat, mitkä ne on joskus jossain kokenut niin kauan. Ja sen takia ne säilyy hengissä. Eli tässä oli tämmöinen pieni pehmeys, ja sehän toisaalta tietysti sitten taas voidaan kääntää sillä tavalla voimavaraksi, että se koira on niin kuin pikkusen nöyrempi ihmistä kohtaan kuuntelemaan ja tekemään asioita, kun se opetettiin. Siinä sinällään ei ole mitään huolta. Sitten tullaan sen koiran vilkkauteen. Se on taas sitten tämän koiran osalta se on kohtuullisen vilkas noissa reaktioissaan. Eli se on taas sitten toinen elementti. Että se ei suinpäin törmäile uhkarohkeasti mihinkään. Ja
se auttaa sitten taas sitä hengissä pysymistä kanssa. Mm. Järkevästi toimii. Et siinä ei ole niinku mitään. Tekee asiat ihan oikein, mutta pikkusen miettii ensin, miten tämä homma nyt tässä niinku hoidetaan. Sitten tullaan tuonne hermopuolelle. Hermothan on tietysti se yksi asia sitten, että ne on koirilla semmoset kuin ne on ja meillä ihmisillä semmoset kun on. Osa meistä syttyy vähän nopeammin tulistuu ja osa hitaammin ja sama se on koirillakin. Ja osa koiristahan kerää henkistä kuormaa. Ei se tarvitse olla kuin paikallaan riittävän pitkän, kun mitään ei tapahdu, niin niillä alkaa henkinen paine sisältä nousta. Ja osa on sitten taas niin kuin vähän haaleessa veistä. No joo, mitähän me seuraavaksi tehtäisiin ja kaikkea tältä väliltä. Mm. Tää sinukoira, niin sillä semmoista pientä rauhattomuutta, epävarmuutta tuli varmaan, just kun se ei ole koskaan varmaan semmoisia tilanteita tullut, että esimerkiksi ihminen uhkaa sitä, se jätetään johonkin yksinään ja taas ihminen uhkaa sitä, niin se oli vähän niin kuin Liisa ihmeessä, että mitä helvettiä tässä tapahtuu. Mm. Ja hermon rakenteeltaan muuttui pikkusen levottomaksi. Mutta ei siinä sen kummempaa, että se on plus 1A hieman rauhaton, eli pikkusen rupeaa henkinen paine nousemaan, mutta ei se sen toimintaan vaikuta suinkaan, että se pystyy toimimaan. No sitten tullaan tuohon taisteluhaluun ja tässä testissähän se tahtoo sanoa sitä, että nauttiiko koira ihmisen kanssa vääntämisestä. No meillä toi puukeppi nyt on tämmöinen perinteinen leikkikalu, millä me aloitetaan ja sitä mukaan pehmennetään sitten esinettä. Ja totuushan on se, että jos sillä koiralla on niinku voimakas tämmöinen kamppailuhalu, niin se on sama vaikka se lyö vesijohtoputken ja alat vääntää, niin se kilinä käy, kun se ottaa siihen kiinni. Mutta nyt taas niin kun puhutaan metsästyskoirasta, niin se todennäköisesti, niin kuin tämä sinunkin koira on varmaankin saalispainotteinen, eli se liikkuva on se varmaan mikä kiinnostaa, ja eikä se, että siihen kanssa ihminen häslää tässä, niin siihen se ei niin kuin syty, että tämän testin perusteella ja se mitä se tuossa meille näytti, niin sehän ei suuhunsa ottanut mitään, eikä sitä oikeastaan kiinnostunut paljon nuuskasemassakaan, että mitä ne nuo tyhmät tuossa nyt oikein heittelee. Mutta sitten se ryhdistäytyi, kun toi kelkka, tommonen loota tuolta lähti kohti tulemaan, niin siinähän se skarppasi sitten heti eteen, että mikä perhana sieltä tulee. Ja kamppaili niin kuin kropallaan tavallaan sitä vastaan niin pitkään, kunnes sitten tuli se pehmeys vastaan, että nyt lähdetään vähän tässä niin kuin takavasemmalle ja sieltä katsellaan sieltä ja otetaan uusia asemia, mistä katsotaan, että mitä se meinaa tehdä. Mutta näillä näytöillä tästä testissä me ei päästä muuta kuin arvosanaan pieni ja se on -1 tässä lomakkeessa, mutta se nyt ei muolimmaa saa. Sitten tullaan puolustushaluun tossa. Kun sä koiran kanssa liikut lyhyessä taluttimessa ja yksi vieras ihminen tulee uhoamaan sinne, niin kuinka se koira haluaa puolustaa sinne? No sehän varmaan uusi tilanne koiralle ja sehän on semmoinen opetettava asia aika helpostikin itse asiassa, jos siihen tarvetta on, niin kyllähän tämä koira niin pikkusen seurasi sitä mitä tapahtuu, mutta ei sillä aggressio siinä ollut niin pätkääkään, että se enemmän varmaan oli hämillä, että mitä helvettiä nyt tapahtuu. No, tarvii kyllä metsästyskoiralla olla. Ei saa olla. Niin, juuri näin. Sitten tullaan tuohon terävyyteen, eli kun koira jätetään yksinään lyhyen taluttimensa hylkäsit se ikään kuin siihen ja sitten vieras ihminen lähtee epämääräisesti lähestymään sitä. Kuinka se koira kokee sen ihmisen lähestymisen uhkana ja kuinka se rohkenee vastaamaan siihen uhkaan sitten omalla aggrella. Niin siinä se niin kuin hämmentyi. Se ensin kääntyi kohti minua ja katsoi, että mitä sä äijä oikein meinaat tehdä. Ja sitten se kääntyi jo niin kuin teihin päin sinne, että minkähän se pappa meni, että saataisiko apuja vähän tähän hommaan. Ja siinä se niin kuin tuli levottomaksi sinne. Ja silloin se hyökkäys lopetetaan, ei sitä koiraa ole tarkoituskaan ajaa tukkoon siinä. Ja
Minusta siinä tärkein on kaikesta huolimatta se, tehköön se koira mitä hyvää siellä, mutta kun sille sitten sanotaan, että hei, nyt tää on loppu, ollaan kavereita, niin tämän koiran luokse voi välittömästi mennä ja se on ystävällinen heti häntä heiluja. No. No sitten tullaan sen tuohon toimintakykyyn, eli itsenäiseen rohkeuteen niin kuin kokonaisuudessaan. Tämän testin pohjalla, nyt taas ei puhuta metsästyksestä, niin siinähän tuo kelkka on toinen osa-koe siihen, eli tuolla kelkalla niin kuin epämääräisesti uhataan sitä koiraa, se tulee koiraa kohti sillä teholla, mitä se koira antaa vastaan. Ja toinen on sitten tuo hämärä tila tuolla, eli koira erotetaan ohjaajasta ja sinä menit sinne viimeisenä, eli siellähän oli periaatteessa selvä hajuputki jälki sinne. Kuinka se koira rohkenee liikkua siellä järkevästi tai sitten vähemmän järkevästi ja kuinka nopeasti se pääsee niin kuin päämääränsä, eli omistajansa luokse. Eli nopeus ei ole se asian ydin, vaan se järkevä liikkuminen. No siinä tuli sinun koiralla pari kertaa uskonpuutetta, se kävi siinä huoneessa, minkä perällä sä olit, se kävi siinä kynnyksellä, ei saanut hajua, ilmeisesti pikkusen oli painetta päällä. Se pari kertaa kävi sieltä ulko-ovelta vauhtia hakemassa. Ja sittenhän se lähti. Ihan eka kerran he tuli sen ensimmäisen tilan siinä, oliko se tavallaan kuin keittiötila, mitä se oli. Se siinä hyvin järkevästi rauhallisesti liikkui ja sitten kynnykseltä kääntyi pois ja sittenhän se kerran törmäsi siinä oven pielessä johonkin. Kun se koitti toiselta puolelta pöytää lähteä. Eli siellä tuo pehmeys tulee niin kuin esille, että varovasti mennään ja sitten pikkusen piti antaa ääniapua, jolloin se sitten tuli. Eli plussa-arvosanalla ollaan ja +1V kohtuullisen vie. No niin, lomake pisteyttää asiat ja 135 pistettä oli plussapisteet ja tuosta taistelusta kamppailusta 10 pistettä miinusta, eli 125 pistettä loppupisteet ja tämän koiran osalta ainutkertainen käynti. Ja nyt jos mietit ja haluat pähkäillä näitä, niin unohda nuo pisteet, katso vaan noita sanallisia ilmaisuja, mitä ne kertoo ja peilaa niitä omaan koiraasi ja ymmärrä se, että se on metsästyskoira. Niin. Silloin ollaan oikealla. Yes. Moi. Kiitoksia. Kiitokset. Kiitos.